Erityisesti YouTubessa olevat karaoke-kappaleet, mainittakoon ihan ensimmäisenä Adelen biisit. On sellaisia, että se piano kuulostaa ensin yksinkertaiselta ja helpolta ja sitten tulee sanat, nekin vaikuttaa jo okei, no mä pystyn tähän näin. Sitten se, mitä sun pitäisi laulaa siihen. Open your heart and give me your bedroom and let me use your toothbrush. Give me your refrigerator and let me use your bathroom and your soap. I wanna use your soap. I wanna use your soap. Mike.